Aloitetaanpa kahlaaminen vaikka siitä, että tällaisen valtavan kokoisen itse raportoidun heterogeenisen datan meta-analyysissä on tieteellisen tutkimuksen kannalta enemmän reikiä kuin kalaverkossa. Ensinnäkin. Tosiaan tässä analyysissä käytettiin valtavasti tutkimuksia, mutta juttu jättää sopivasti mainitsematta suuren osan olevan julkaisemattomia. Totuudenmukaisuuden määrittelevä vertaisarviointi on silloin jäänyt välistä, mikä on akateeminen tapa ilmaista jonkin tutkimuksen olevan käytännössä perseestä revittyä. Toisekseenkin itse raportointi on kiertoilmaisu, jota usein käytetään silloin, kun tutkijoiden metodit muistuttavat enemmän puhelinmarkkinointia kuin tieteellistä tutkimusta. Näissä tutkija ei siis mitenkään voi olla hyvällä omatunnolla varma siitä, että onko kyseessä ylipäätään edes kannabis, vai ehkä kenties sittenkin jokin laillinen ja meillä Suomessa kannabiksen laittoman aseman vuoksi erittäin suosituksi tullut muuntohuume, kuten spice.